No niin, terve ja uudella innolla. Seuraavana päivänä. Vittu, mä havainnut muuten syödä. Ei se mitään. Nyt siinä on alla nyt ainakin yksi rengas ja mä... Joo, mä en nyt oikein tiedä kuinka mä tämän kanssa tekisin. Mä joudun viedä tänne Fleetarille, vittu kun maksaa. Mutta kun mulla on se, ne tietokoneen osat sieltä tuloillansa ja... Ei jumala, tää on ihan raato tää auto. Ei. Oi pojat, on tämä kyllä kunnossa, ei pääse mihinkään. Mikähän tuo koko olisi tuolla nuotten puskurin pulttien? Sais 8, vittu, voiko pitää, voiko olla sais 8? Mä en oikein nyt usko tähän, mutta kokeillaan. Oli, se sais 8. Vittu, kun ei näitä, no, ei näitä muista aina näitä, mitä nää on. On kyllä siis, tää on nyt kyllä niin rikki, jotta ei tää näin rikki ole ollutkaan vielä. Hyvää rallia vaan sullekin. Sitten täällä on tällainen ovi. Tämä kuuluu vissiin tähän kuljettajan puolelle. Sitten on tosiaan hauskaa se, että siis se yksi lokasuoja on täysin kateessa. Ei, niin kuin, ei mitään käsitystä, missä se yksi lokasuoja on. Että yksi lokasuoja on niin hukassa kuin vaan olla ja voi. Ei mitään hajua, missä voi olla. Nuo tuolta, noin. Sitten seuraava ovi. Tämä on yllättävän suora tämä ovi. No, eiköhän se lokasuoja joskus löydy jostain. Mä luulisin. Oho, täällähän on tällainen tilanne, että täällä on tota niin... Siis onko se lokasuoja tässä paikallansa? Siis onko se vain niin helvetin mutkalla? Häh? Ei tässä lokasuojaa ole. Ei, kun ei näy pulttejakaan. Kyllä se on se lokasuoja tuosta ottanut ja lähtenyt lipettiin. Joo, mun tässä viedä tää tosiaan Fleetarille. Ja. Nyt oikein tiedä, mä en nyt vissiin saanut sitä ollenkaan sitä... Nyt fiksattua sitä... ripustusta, mikä tuolla on vääntynyt. Olikos nuo nuoli sais kutoset noin. Konepellin ruuvit. Niin laitetaan ne. Mutta joo, mä voisin Fleetarille mennä, jos sillä on toi, olis toi. On tai olis toi. Tunkki siinä. Mä en ole varma, onko sillä. Mutta jos sillä olisi, niin mä saisin vaihdettua noin rallirenkaa pois, jotka on puhjenneita, ja laitettua sitten on tähän laitettua sitten noi tavalliset renkaat. Tämähän rupeaa nyt näyttämään pikkuhiljaa taas vähän autolle. Mulla oli täällä mun muistaakseni se lokasuoja, ja täällähän on näin paljon vielä tavaraa. Niin täällä on tämän puolen lokasuoja, mutta toisen puolen lokasuojaa ei oo. Okei. Eiköhän se siitä meille jossain kohtaa selviä. Nämä oli sais vitoset nämä. Täällähän on ukkokin on näläkänen taas. Pitäisi lähteä Teimolle ja pitäisi syödä. Ja helekkari, kun sitä ruokaa ei ole. Se on vähän tässä nyt sellainen harmi. No siis sipsejä voisi tietysti aina olla autossa. Niin sipsithän nyt ei mene pilalle. Tai sitten niitä modilla saatuja purkkiruokia. Mutta makkarapaketti olisi tietysti tehokkain, mutta kun se menee saatana pilalle tuolla autossa, niin sitä ei voi jättää sinne niinku varuuksi. Varmaan tuokin ajaa ylitte vielä, sillä jotenkin sirvahtaa tässä kohtaa, kun sitä niin jännittää. No niin, siinä olisi lokasuoja kiinni. Sitten täällä olisi tämä Racing Muffler. Raging Muffler. Niin sanottu äänenvaimennin.
Eihän se nyt siellä vittu pysy. Putosko jo niinku ihan koko putki? Ei vissiin pudonnut vielä. Olis voinut pudonnut. No ne. Nyt tuo ruuvinkin näkee muuten paremmin kuin... Mitä se on ennemmin nähnyt? Ja nyt se on helpompi tästä ruuvatakin. On hyvä vetää tää auto tällainen linttahan. Niin. Sen saa tuota niin. Saa paljon helpommin kasattua. Paljon kivempi. Sitten toi puskuri on tuolla auton alla. Okei. Otetaanpa se sieltä ja lyödään se tähän eteen kiinni. Sikäli mikäli tää menee. Tää on niin... Tää on ehkä pukisin osa koko... Kun tää ei niinku... Mä en oikein tiedä mikä tämän hitboxi on. Kun tämä ei niinku oikeastikaan oikein osu tähän sillä lailla mitenkään fiksusti. Tää pitää niin helvetin kummallisesti ja miljoonasta eri asennosta. Tuossa jossain aivan ihmekohdassa oli äsken. Tuolla. No ne. Sinähän on kuulkaa pemari läjäs taas. Hai pojat. Tota, joo. Kokeillaanpas ottaa ja... Kokeillaan lähteeks käyntiin. Kyllä pitäis lähteä. Lähteehän se. Ai vittu, mulla on janokin jo. Okei. Okay. No se kaivon saa tosta kyllä järjestetty. Ja on tuolla fleetarilla nyt kaljaakin, jottei se ei oo siitäkin. Pemari rupias olemaan kuulkaa kondiksessa. On toi rengas varmaan ihan päin vittua. Vai mikä rengas tää on päin vittua? Mä en sen enää tiedä. Ihan se ja sama. Täällä joku ripustus kyllä perseellänsä, että mä niin saakelen lujaa. Vetää ojahan päin. Jeesus. Oolalla. On täällä kyllä joku päin persettä, kun ei täällä pysty ajamaan. Mutta mä haluan sen tietokoneen ensiksi. Ennen kuin tätä ruvetaan laittamaan niin sanotusti nippuun. Oli tällä fleetarilla täällä toi, mikä toi nyt on? Oh. Sitten tää melkein yrittää juosta takaisin. Saisiko tuolla kaljalla vähän tota hangeriakin alemmas? Ainakin törsti sillä lähtee, mutta lähtisikö sillä pikkusen toi nälkä myöskin? Lähtee. Otetaan vielä yksi pullo kaljaa ja kustahan samalla. Ja... O niin, eiköhän näillä eväillä taas pääse tuota niin eteenpäin. Mun pitäisi seuraavaksi sitten mennä melkein etsimään jotakin syötävää. Vittu kun tää meni nyt aivan kikkailuksi. Kello on onneksi vartin yli 8 vasta, että se ei oo sillä lailla niin hätää. Voitais ajella tosta Teimolle ja katsoa se hommeli sillä lailla, että jos sillä sattuisi olla se tietokone tullut, niin se olisi ihan mahtava juttu, mutta sitten tuota niin se skäpedäpedäpedäpedy, mikä tämä nyt on? Sitten se ruokaa nyt ensisijaisesti, se on nyt se, että ruokaa pitää saada, kun marjojakaan ei pysty poimimaan täältä mistään, niin. Lähdetään käymään tosiaan teipalla. Itse asiassa nakella nämä romut tuonne autohon, vaikka tästä nyt, niin nämä olisi sitten siellä. Siellä sitten. Kaikki on pitänyt levitellä tänne, kun...
saada auto nostettua ylös. Mutta on toi kyllä perseestä oikeasti, jos toi hajoaa toi. Siis pitää, mä en tiennyt tätä, että pitää olla aina tunkki mukana. Että siis se tuli mulle aivan täytellä yllätyksenä, että sitä rengasta ei enää saa irti eikä saa laitettua takaisin, jos on niinku, jos ei auto ole niinku, tai jos ei se rengas ole niinku irti maasta, niin se tuli mulle täytellä yllätyksenä ja nyt sitten ollaankin tilanteessa, että tota niin. Oho. Että se pitää niinku saada korjattua. Vittu, täällä on tavara. Tai pitää saada siis nostettua. Pitää olla tunkki. Ennemminhän se meni ihan vaan, että sen kun nyppäs alta pois, se laittoi takaisin. Mutta... Jotta niin kuin siinä mielessä, jos nyt tulisi rallikisoissa esimerkiksi joku renkaan puhkeaminen, niin se on se, että oikeasti puhkii, eikä sitä pääse mihinkään. Okei. Ei muuta kuin tuosta... Vähän radioa päälle ja odotellaan, että hehkuttelua ja sitten tääkäs tähän kylälle. No niin, hias se lähtee siitä liikenteeseen ja... Jaksaa! Mikä tämän on, kun tämä meinaa päästä vauhtiin tällä. Mä en tiedä, mutta musta jotenkin tuntuu, että tämä on nyt oikea ratkaisu tällä hetkellä. Jotenkin jostain kumman syystä tuntuu siltä. Joo, mä en nyt muista, mitä se tietokone maksoi, siis tämähän on niinku sellainen tilanne tässä, että mun pitää saada oikaistua se joku. Hei! Katokaa, mitä mä löysin! Kaikki Pemarin osat on löytynyt! Mä en kyllä tiennyt, että se on... Ehkä se on sitten jossain tässä kohtaa vain jäänyt. Kyllä mä oon varmaan tätä kalliotakin hiplannut ja kosketellut. Oi vittu. Ei, tää oli hyvä. Tää oli oikeesti hyvä. Ei haittaa yhtään. Okei. Se oli hyvä homma, se. Wow. No niin, perkulis. Nyt päästähän niinku matkaan. Aivan mahtavaa. Löytyy se kadonnut lokasuojakin. Elikkä siis auto on periaatteessa taas kokonainen. Mut joo, se yksi ripustus pitää saada oikaista. Mä en tiedä, mitä se maksaa. Koska en mä jaksa sitä itse kun tätä oikomaan. Se on helpompi jättää tuolle, kun muutenkin siihen pitää se tuulilla se laittaa, niin se on sitten se ja sama. Mutta kun mulle ei jää kauheasti siitä rahaa sitä tietokoneen oston jälkeen, koska musta se tietokone maksoi sen 7 000, niin siitä jää 2 000 rahaa ja se tuulilla se maksaa jo itsensä sen 2 000, niin on se tosi 40% alennus. Jotta... Niin. Ja jokelle kun ei enää kiljua kannata myydä, tai sitä ei saa ilmeisesti sille enää myytyä sillai niinku järkevästi, niin. Enpä tiedä mitä sen kanssa. Suskikin on tällä kylällä, mutta se ei tähän autoon nouse. Nyt on ihan sama. Nyt on tilanne se, että oli tää auki tää äijän kauppa. Ah, no ehto möllykkätä sinullekin. No ehto möllykkätä sinullekin, niin. Ei oo tullut muuten mun tietokone vielä. Ah.
Ostetaan sitten vielä yksi pizza. Minullakin oli joskus ennen vanhaa koira. Varmasti. Sille sattui tervahinko, kun sitä yksi aato töötäs tuossa tiellä. Töötäs. Sitä katkesi jalaka. Jaa. En minä sitten raskinut lopettuakaan sitä, kun se on hyvä ystävä minulle. Niin minä sitten se lääkäri ja ne paikkas sen kondikseen. Ja sitten joutui olemaan monta kuukautta jalaka paketissa. Eikä se oikein päässyt sitten ulkona käymään, niin minua sitten rupesi harmittamaan sen, niin minä vanhat lasten vaanut hain tuota varastosta. Ja sitten minä sillä kuljetin sitä pihalla, niin se vähän saa katella ympäristöä, että miltä siellä näyttää. Minä olin tuolla kylillä sitten siellä yksi päivä pyöri siellä ja lasten vaanussa on tämä koira, niin ja sitten yksi mulle oikein hienosta rouva tuli sinne kahtille. Voi kaita, kun sulla on ne vaamu. Ja sitten kun se koira hyökkäsi, että kyllä se mun säkätti se rouva. Voispa nähdä nyt oikein se säkätti. Siellä kun se hyökkäsi, säkätti kunnolla. Ei, katsellaan, joo. Vittu kun tuokin on tympiä näköinen nainen. Nyt saatiin ruokahommat valmiiksi, siis oikeesti se ei oo tullut vielä se paketti, onko se lähtenytkään satanaisen kirjekuori täältä? Katsokaas, tuolla olisi tommonen lukko, mutta kun tätä ei saa vittu millään kiinni, tätä ei saa vissiin nypättyä tätä pelikonetta. Mä oisin nyt tarvinnut vähän rahaa, en paljoa, mutta vähän. Ai niin! Hei, mä voisin viedä nämä jokelle. Vaikka ei näistä nyt saa, näistä ei saa paskaakaan enää. Siis... Täytyy sanoa, että... Tämä oli niinku... Tämä... Kilju-bisnes oli niinku semmonen... Ainut, mikä tehtiin, se oli kannattavaa. Ja nyt sekin on lyöty niinku linttaan se ajatus, niin... Ei vittu, että se ei oo niinku mikään kannattavaa enää tässä pelissä. Ei. Tietysti mulla olisi yksi paskakaivon tyhjäys, jotta kyllä mä saan auton varmaankin korjattua. Mulla on siinä Fleetarin nurkilla on paskakaivon tyhjäys, mutta sitten se taas, niin no joo, mä voin käydä kaatamassa luontohon ne paskat, joo. Koska siitä ei tuota niin tuu enää välttämättä sakkua. Välttämättä. Myydähän nuo jokelle nuo kilisanterit tuosta, eipä niistä nyt saa, saako sitä nyt koko, saako 90 pullosta, vai saiko sitäkään, kuinka se oli. Marjaatta, no niin, tänne näin. Oi, sotana menee vielä. Ai siis jokelta ei saa ostettua mitäkään kiljua vai? Siis eikö se ole enää paikalla? Ei. Ei hele. Ei hele. Eihän täältä nyt mitään saanut. En oo kuollut. En oo kuollut. Ja minulla oli 7 ihmistä. Ei. Mä käytän, että mä saan myytyä noin kiljut jokelle, niin paskan vitu. Täällähän se oli ihan seipäs kämpillä. Eikä. Täällä Seppo kävi täällä. Sillä on vähän pitkittyneiset tuparit. Okei, sitten lähdetään takaisin Fleetarille. Ja mennään lyömälle rahat tiskiin. Kyllä mä uskon, että... Mä voin sen tehdä. Koska bemari pitää saada nyt nopeasti sellainen kasahan. Mä haluan ton Suskin kanssa nyt hoitaa loppusutinat pian, koska
koska tuota niin... Mulla alkaa niin, niin sanotusti ideat loppumaan tästä, että mitä mä täällä tekisin. Toi rallin ajaminen on jotenkin... Ei. Mun hermo ei kestä sitä. Olisi se kiva voittaa kaikki kupit, mutta kun se vaatii... Se niinku nyt, mitä nyt niinku tapahtuu. Esimerkiksi viime ralleissa, niin se vaatis, niinku sanotaan näin, että se auto olisi taas niinku kunnossa, niin se vaatis mutta taas 5 tonnia ylimääräistä rahaa, suurin piirtein. Mun taisi vaihtaa se tuulilasi, nyt ripustus korjata ja sitten tota niin. Tuo. Mikä tämä nyt on? Ihan liikaa. Liikaa kaikki. Liikaa kaikkia. Ei vaan pysty. Oi saakeli. Niin, tuulilasin vaihto, ripustuksen oikaasu ja sitten vielä renkaat. Niin. Ei pysty. Niin se vaan on. Mut tää on tätä. Ja sitten kun se tietää, että seuraava kerran kun menee ralliin, niin se vetää heti ensimmäisenä mutkalle johonkin sen auton. Vähän sillä lailla, että ei ihan kauheasti kiinnostaisi sitä tehdä. Tietysti nyt on jo tiistai, jotta kyllähän niin kuin periaatteessa, mutta nyt kun toi rahan tienaaminen on niin saatanan hankalaa, niin mä en oikein tiedä. Katsotaanpa nyt, mitä se tulee maksamahan tämä mieletön ostoslista. Terve. Mikä oli pojalla mielessä? Ripustusten suoristus. En mä korjaa mopoja. Ripustusten suoristus, 9200. Kyllä se varmaan auto on. Mä katsoin, että se on mopo ensin, joo. 9200. Ei jumalauta. Ruoste, missä se oli se tuulilasin vaihto? $6,786 markkaa. Siis on... Osaasinkohan mä tehdä nyt sille ripustukselle jotakin itse. Minkä pyörän ripustus se on, joka täällä on päin persettä? Se on ilmeisesti tämä. Vai onko tämäkin jo päin persettä? Musta tuntuu, että tämäkin on päin persettä. Tää varmaan niin kuin, ainakin nyt lähtökohtaisesti ruveta tunkkaamahan tätä. Mä en oikein tiedä, mikä täällä on ottanut näin paljon kipiästä, mutta tämä nyt on ainakin se ihan selvä nurkka, jotta tämä on ihan hajalla. Mun mielestä sai niinku tuolla... Mun mielestä tuolla piti saada tuolla... Mutta pitikö siinä olla rengas irti vai mitä siinä piti niinku... Mikä siinä oli se homman nimi, mitä piti olla? Vai pitikö olla rengas kiinni? Kuinka tämä niinku toimii? Mä itse nyt teen mitään. Täällä mun ottaa siitä size 13, onneksi täällä on avaimet, niin ei tarvitse ihmetellä. Missä se on? Tossa on 13. Joo, kyllähän tämä on ainakin aivan selvä tämä. Tämä renkahan asento, tämähän on ihan kuka sattuu. No niin, mutta pitikö sitä purkaa vielä jotain muuta?
Mä en nyt tiedä oikein, tää on nyt jotenkin niin, tää on niin hullun näköinen tää mekoti, että mä en oikein tiedä niinku. Mitä? Bent! Oi jumalistes, seko on siinä. Nice! Mä sain sen korjattua itse. Hyvä. Mut tuota ei vissiin pystynyt tekemään kuin yhden kerran. Ja sen jälkeen se menee niin, että sitä ei enää pysty tekemään. Mut sit se pitää seuraavaksi, kun se piti sitten laittaa jo itse. Onkos tää, onhan tämäkin ihan linkussa. Onhan toikin nyt ihan linkussa. Jukko. Niin, säädetään tuo toinenkin puoli tuolta, tai väännetään toi toinenkin puoli. Me saadaan itse asiassa auto tästä nyt kuntohon muilta osin, paitsi että se pitää se tuulilasi laitattaa tässä paikalleensa. Muuten saadaan kyllä. Tosta noin. Niin, no tämä saa muutenkin vaihtaa siihen tavalliseen renkaaseen. Mä nyt jätän nämä rallirenkaat tänne, kun mä en oikein tiedä, mitä mä nyt... Mä en ole vielä päättänyt, että mitä mä teen. Jotta... Mä oon vähän sillä lailla. Sillä lailla. Mä en ole ihan lopullisesti päättänyt sitä, että mitä mä tämän kanssa teen. Että tota niin... Ai, että kun tuli hyvä. Niin joo, tuolta nuo renkahat ja... Sitten tälle puolelle saa laittaa... Oho, tälle puolelle saa laittaa sen lokasuojaan sitten. Sitten tota niin... Niin. No, vaihdetaan nämä takarenkahatkin tästä nyt samalla kerralla. Kerta tämä on tämä puoli ylhäällä, niin on helppo vaihtaa. Oho, väärä vipu. Tuosta. Ja sieltä Rally ja Gumbra. Tässä pitäisi olla semmoinen renkaanpaikkaussarja, millä voisi itse paikata. Te tarvitsisi ostaa aina uusia kumeja. Vaikka tyyliin kanssa sillä lailla, että kerran. No. Noin. Sitten vielä tuonne toiselle puolelle ja... Olisikohan Fleetarilla täällä itse asiassa lekaa? Mä saisin sillä tämän tuota niin oijuttua. Vai onko se leka vaan siellä kotona? Onko se vaan kotona se leka? Mä en tiedä. Mutta takapäässä nämä ainakin näyttää suoralta, vaikka ne ei näytä eheältä, mutta ne näyttää suoralta. Se on jo paljon. Ei täällä taida olla lekaa. Mutta paska, kun en ottanut lekaa sitten mukaan. Se olisi ollut nimittäin oikeasti nyt perkeleen hyvä. Mä olisin saanut tämän pajouttaa tässä naputella vasaralla suoraksi, mutta tota niin. Nyt sitä ei ole. Kyllähän sitä rahaa tietysti saa, vaikka se joken homma menikin, että onhan siellä... Hirviä saa käydä metsästämässä, jotta se ei ole niinku ongelma sillain. Mietin tässä sitä, että pitäisikö ihan piruuttaansa kokeilla, paljonko tuosta saa penkissä tehua. Ihan niinku sillain, ihan sillain vaan piruuttaansa, nyt kun tässä niinku ollaan, niin tähän voisi kokeilla. Mitä se penkitys maksoi? 195. Kokeillaan. Kokeillaan. Aha. Olisikohan tuossa oikea paikka.
Mä tiedän, että se on nyt etupyörä, tuossa tämä on takavetoinen, mä tiedän sen, mutta mä en jaksa uskoa, että sillä on vaikutusta. Voi siinä ollakin. Alustetaan dynametria. Koska mä en vain jaksa niin kuin uskoa, että sillä on vaikutusta. Niin. Okei. Okay. Otetaanpas täältä sitten suspension wheels, EGRs, transmission, power, type, RVD. Meneekö se nyt etupyörille, koska en tiedä. Katsotaan. Piirtyy aika nopeasti heti. Ihan mielenkiinnosta, mitä muuta täällä voi säätää. Driving assistance, TCS, MISC, Center of Gravity, GEARS, Total Gear 6. Niin siinä on niinku pakkivaihde on GR0, sitten on GR1, on 0, GR2, niin siinä on niinku vaihdevälitykset, joo, kyllä. Driving assistance, kyllä. Varmaan mahtava tämmöinen etuvetobenari. Check results. 178 hevosvoimaa ja 109 vääntöä. Siis mua kiinnostaisi nyt sitten, että jos mä haen tulupat uudet, vaihdan uudet tulupat, niin mikä se results sitten on? Viittu, käydään hakemaan sen. Aivan ja tervetuloa Teemun kaappaan. No teille. No niin, moro. No joo, kokeillaanpas vaihtaa tähän tulupat, että onko sillä vaikutusta tähän. Siis onko se nyt oikeasti niin, että sitten me joudun nyt maksamaan uudestaan. Oliko se vaan tällainen vittu kertalaakin homma toi. Spark Blue Brenja. La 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 la. Missä on ne Spark Blue? Noni, siellä yksi. Mutta 178 heppaa oli niinku näillä vanhoilla kyntteleillä, niin katsotaanpa sitten. Mulla on suuri epäilys, että se ei muutu mihinkään. Mulla on todella suuri epäilys, että se mä en niinku ei se voi muuttua miksikään, koska mä nyt satana hevosvoimia tulupilla nosteta. Sen verran uskallan väittää vasta, että ei jumala, en hevosvoimat tulupilla nouse. Tietysti se on niin paha käyntihäiriö, jotta niin. Mutta kun en toki usko siihenkään, koska eihän tässä ole käyntihäiriö. Tähän lähtee hyvin käyntiin, jota kaikki toimii. Kaikki toimii niin kuin pitää, niin en jaksa uskoa siihenkään.
Olisikohan tämä parempi muuten rallikisoihin lyödä niin oikeastikin takaveto, eikö etuveto-oseksi, pysyisikö se paremmin niin hanskas tämä auto. Mutta nythän tämä on, meni taas sellaiseksi testaamiseksi, että en mä saa sitä tietokonetta enää ostettua. Tämä meni taas kikkailuksi, jotta nyt me joudun siihen tietokoneeseen taas teettimään rahan jostakin vittuun. Oh, ärsyttävää. Mä laitan tuon nyt käyntiin. Ei kun en laita käyntiin, koska siis, joo, ei. Mä vedin sen äskeisenkin ryyppi päällä, niin mä vedän tämänkin ryyppi päällä. Terve, terve! Mikä oli? Niin silloinhan sen näkee, silloinhan on tasaiset tota niin vaihtoehdot. Nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. No varmasti. Ei pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. No se on sun autos. No niin. Jos mä otan niinku hitsaajan lasit päähän, että mä niinku varmaakaan näe yhtään mitään. On. Vittu hiljaa. Aha, nytkö sä et enää kytke sitä sitten kiinni? Vittu, näin on käynyt mulla ennenkin, ja tää on aivan perseestä. Vittu, mä en niinku ymmärrä tätä. Koska nyt tästä ei tuu yhtään mitään, tää menee jokin peräseinähän tämä vehejä. Okei, okay, mutta mä uskon, että siitä saatiin nyt se arvo, mitä haluttiin. Check result. 184. Joo. Itse asiassa laski. Sehän oli 187. Ai niin joo, mulla on toi vielä laittamatta toi... Toi... Helekkari, mikä tää nyt on. Se justihin se lokasuoja vielä tuohon kiinni. Mutta nyt on vaihdettunut uudet tulupakki, jotta nyt pitäisi olla auto niin kuin aivan priimakamaa, priimakamaa. Nonni, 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 nonni. Ninnan nunnan näin. Mitenköhän tämä nyt saisi tässä nosturilla kiinni? Onko tätä nosturia muuten mahdollisuus käyttää, mikä on tässä? Onko tämä toimiva? Siis hitto, mä en tiennyt, että tää on toimiva. Okei, okay, nice. Mä en oikeastikaan tiennyt, että toi on toimiva. Samperi viekö. No älä nyt irtoa siitä, kun me siihen vaan kiinni. Näin, ja... Sitten vitosen... Vitosen työkaluja. Ruuvataan tämä lokasuoja tähän. Ihmeellinen lokasuoja tähän kiinni. Tuosta ja... Tuosta ja... Näin. Joko lauta. Se on siinä. Menipä hienosti kiinni tuo konepäältä. Mut joo, nyt! Ja täällähän ei oo sitä vasaraa, siis vaikka sitä kuinka etsis, niin täällä ei sitä vasaraa ilmeisesti oo. Missään. Ei ole täällä toimistos. Eip. Mikä on vissiin tuolla maalauskammionkaan puolella. Eip. Joo, mä voisin tota niin, itse asiassa ajaa ton Pemarin tohon ulos, jotta jos tulee semmonen niinku, että siis, vittu, mä oon jotenkin kaikki hukastaa tänään. Jos tulee semmonen hetki, että mä haluan hakea se illalla täältä, tai jotenkin muuten, niin mä saan sitten sen haettua myöskin. Mä voisin sen ottaa ja tota niin, niin. Näin. Ja sitten voitais. Oni. Oh, niin.
Aivan. Nyt meillä on niinku ongelma. Mä en saa tätä... Ei kun jaa. Saanko mä sen lukittua sillä, että mä pistän tosta... Ei. No mä saan sen lukittua. Mä saan sen siitä sillä lailla pois, että vaihdan sen vetosuhteen takaisin etuvetoiseksi. Tuolla. Niin silloin se ottaa takapyöriin, koska tää toimii väärinpäin. Sitä mä en tiedä, miksi se on tehty vittu niin, että se vaikuttaa kaikkiin autoihin. Mitä? Mitä vittua? RVD, saanko sen AVD-nä pihalle tästä? Mä haluan nyt lopettaa tämän kikkailun, kiitos. Alustetaan dynametria, mutta jos mä haluan sen lopettaa, niin miten mä saan sen lopetettua? Tää mun oikeasti odottaa, että mikropekka ja dynamaatti menee niinku aika umpeen, että mä saan tän lopetettua, koska mä en saa tätä niinku... Oh, ehkä mä jätän sen sitten ton auton tohon. Ois se nyt sen toskin vittu korjaa. 1266. Ota toi mun ferkku lainaa, että pääst kotiin, mutta ois kiva, kun sä palautat se sit, kun tuut hakee autos ja tankki, ois kiva, kun sulla ois täällä tosi, en mä tiedä, onks sulla varaa tankata, siihen menee 70 litraa bensiini, se maksaa, mitä se Teimolla maksaa nykyään? Mitä se Teimolla maksaa nykyään, no... Niin. Niin, mitä se te... Katokaa! Siis se vittu disketti, se oli tossa renkaan päällä! Mitä helvettiä? Se disketti, mitä on etitty, se... Ei ku... Ei. Mähän laitoin sen disketin itse asiassa tuohon renkaan päälle silloin, että mä löydän sen. Nyt mä olin aivan täysin unohtanut koko disketin olemassaolon. Mutta aina vain on siis disketti hukassa jossain näillä alueilla mun mielestä. Tai jossain siis. Voi olla ihan täällä puskankin sisällä. Voi olla ihan missä tahansa. Kaikki on mahdollista. Jossain pitäisi olla. Mutta tältähän mä sitä mietin, että tyhjäsinkö mä sen paskakaivon täältä. Joo, tyhjäsen. Tuo on se, mitä ei ole tyhjätty. Joo, mutta nyt meikäläni kiittää kuittaa. Mä painan ne kotiin ja jään odottelemaan puhelinsoittua sekä Teimolta sekä sitten Fleetarilta. Että nythän on niinku tilanne se, että nythän saadaan kätevästi hommat siihen reilaan, että saadaan vielä ostettua se tietokonekin, koska nyt saatiin itse oikastua vielä toistaiseksi nuo tukivarret. Mut jees, ei muuta ole kaikille kiitoksia, oikein hyvää päivän jatkoa. Moi moi! We'll be right back.